No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 07, ja nyt mä jatkan tätä Walking Dead Season 2. Ja viimeksi me aloitettiin tuo episode 2 tästä. Ja sitten sinne kaupunkiin, missä me oltiin, niin sinne hyökättiin, sinne tuli zombie, ja sitten piti lähteä. Ja nyt me jotain tuossa noilla autolla pois sieltä. Ja no niin, eiköhän jatketa. Ja toivottavasti mä en tee kirjoitusvirhettä tämän videon otsikkoon, että... Niin, sakrin pilku viileet. Että, joo. Okei. Okay. Oottakas nopeammin tsekkaa, että... Jos mä... En mä tiedä, nää peliäänet kuulostaa niin lujalta mulla, mutta en mä tiedä. Kertokaa... Testen. Nonne hyvä. Huh. Oli kyllä aika intense siellä kaupungissa. Jesus. No kiva ne autot, kun ne on vähän niinku armoroidna noita ja ne. Eleanor. Miksei? I can't believe it. All of our friends, all those people. Oh, Conrad. Ai niin, sen vaimo. Mä yritin pelastaa se, mutta ne kusipäät tappasivat sitten. Sorry. Sorry, Conrad. Sorry. Älä flippaa. No, sorry. You're the reason they came to Prescott in the first place. Anteeksi. Mä pelaan tätä peliä ja mä nyt ei tarkoittaa, että mä tapasin vaimo. Niin. Suojaamaa, please, Conradilta. Prescott, all because this washed up cheat walked through our gates. I should have known it the second I looked at you. En mä nyt yrittänyt. Ei mun siskon tyttö vai... Niin, se kuoli. So, say what you have to say. No niin, si. That's supposed to make me feel better? Mä oon tosi huono näiden juttujen kanssa. All I know is, if it wasn't for him... Oh. Back the fuck off. No. Oh. Okei, okay, kiitti kun suojaat mua, mutta älä please ammu sitä. Just back away. Pistä se ase alas. Put it away. No koita jumpu meitä. He's gonna hurt you. Ei. No way. Se vaan verbaalisesti vaan vittuilee mulle. Just put it down, Gabe. Pistä se kase, ase. Mä saan puhua. Alase alas. Hyvä. Fuck me. Gabe. Let him go. On niin, nyt se taas lähti. Just needs to cool off. Joo joo, mutta täällä on zombeja täällä metissä, niin miksi nyt... Connor, mä tiiä, mä yritän auttaa sun, mutta älä suutu mulle, ei se on mun vika. mä oon tosiaan nyt, mitä mä teen? We have to bury her. I wish we could, but Prescott's overrun. We can't go back. No, ei me kyllä voida. Safe here either. What about Richmond? Meidän pitäisi liikkuu. I've heard there's a community there. Okay. It's true, they'll have food, walls. No, mennään checkaa Richmondi. Ellei tällä muuta vaihtoehtoa. It's to find the motherfuckers who did this. No, ehkä mä... They took my home. They took my... God damn it! Meillä ei oo... Vaikka mä silleen haluaisin mennä auttaa, mut... If there's even a chance for her in Richmond, then I need to take it. Niin, koska mitä turhaa meidän mennä sinne, koska se vaimo on jo kuollut. Ja sitten jos me mennään yrittää pakkeen sen ruumissa haudata se. No kun vetoit joku muu kuolee sitten ne samalla. No niin, hyvä Conrad. Toivottavasti se ei suuttunut vielä meille. Ja Gabe on täällä, hyvä. Maybe they'll hit it off. En kommentoi. En mä tiedä, mitä mä tuohon kommentoisin. You need someone else to talk to that understands what you're going through. No. Come on, guys. Niin. We got a long drive ahead of us. Niin, sinne Richmondi. Toivottavasti se on semmonen kunnollinen paikka. Sitten me taas mennään, jos se on semmonen kunnollinen paikka, me mennään sinne, sitten taas menee johonkin... Sinne hyökätään tai zombit tulee ja paskoseen ja kiva. Toivottavasti tää tyyppinen ei kuole. I feel like I'm burning up. No, mä veikkaan, että sä kuolet. I'm dying of thirst. Onks meillä vettä? Aamel. Toivottavasti se on vettä. No, no, no! Siinä. Here you go. No, onks se vettä? No, kai se oli. Olisiko ollut joku bensaa? How's her forehead feel? Varmaan...
Oho, sillä on kulmat. Fuck. It's probably sepsis. Sooner we get to Richmond, the better. No, niin. Oh, god damn it. It really hurts. Kyllä sä pärjät. You're gonna be fine, Kate. Niin. I'm just trying to be realistic. No joo, mut kyllä vaan joskus olla semmonen... Niin, optimistinen. Niin, kyllä se varmaan kuolee. We do. And this is gonna sound fucked up, but maybe this is my chance for Christ. I don't know. A graceful exit. Not many people get those. No ei. I'd be one of the lucky ones. Mitäs Gabe? Come on, Gabe might hear you. He's gonna have to deal with this sooner or later. Come on, man. Just think about all that's happened. Mariana died. I couldn't stop it. And Gabe, I heard what happened when we stopped. Isn't it obvious? Look, he might be turning into David. He might be turning into you. He's not that sweet little boy I first met. Sillä menee ihan hyvin. Gabe is doing just fine, Kate. You know what he told me? That he wants to be a man. Wants to step up. Yep. You'll see. He's gonna be stronger than both of us. Maybe. I don't know. All I care about is him becoming who he needs to be. And it's gonna be on you to make sure that happens. Joo, kyllä mä oon jo. Be there for him. For as long as he wants me to be. I do know. Kuitenkin sille. Joo, mä pois. Okei. Ai saa, voittakaa varoa niitä töyssyjä. Sorry. Sinä kun töyssyjä, sit vaan, joo, aina tästä silleen sitä toi 70. With pleasure. Parents just love pretending the rest of us can't hear. I wouldn't know. Clementine ei tarvi olla niin down, mä tiedän, että se vaan, että se on kuollut siinä ekassa Walking Deadissä, mutta niinku, come on, hei toi. En mä tiedä tässä. Jesus. Joo. Kuinka paljon meillä riittää bensa, niin kun mä mietin vaan, että päästinkö mä Richmond on silleen, joo, meillä loppuu bensa. Meidän pitäis mennä etsiä tonne mettään. Sitten puolet porukasta taas kuolee. Trophy on the road again. I can't wait to get back on the road again. Onks tää se Richmond? Jos on. Ei tää varmaan. Wow. Hyvä, että pysäyt ajoissa. What now? Mitäs nyt? So what's going on? Mitä täällä tapahtuu? Well, we got a bunch of cars clogging the underpass. Too many to drive through. We're gonna need to move some of them out of the way. Okei. No kyllä mä sitä habaa riittää, niin. I'll stay with Kate and keep a lookout. Yell at us if anything happens. Voisi Clementine tulla auttaa? No niin, voisi olla siinä. Not convenient at all if you ask me. Oh no. Arvasi, paljon niitä. Polvi ja isku. Hyvä, se muistaa to. Damn. Eikö mä en tiedä, miksi ne käytäkin nää aseita niinku aseina. Tänne silti niinku haulikkoa sen pesäpallomaan. Toi yksi nyt on paljon autoja, jotka blokkaa sitä silleen. Voi siirretään tää yksi auto, niin sit se on okei. Joo, siirretään vaan mahdollisimman nopea, koska täällä on zombeja. Mä toivon, että niitä ei tuu nyt enempää. Niitä varmaan tulee, mutta mä yritän olla optimistinen. Hyvä yritys. Tai niin se näin renkaita. Tee sama ilme. How we doing? Conrad doesn't look too good over there. Tell me about it. No ei. He's a good man, Javi. Known him a long time. This is just a dark day for him. Yeah. Keep an eye on him for me, all right? Joo. Joo, me tarvittais rengas. Mistä me löytäis rengas? Mennään sinne... Eikö mä voi juosta tässä pelissä? Come on, man. Puhutaan Eleanorille. How's Kate doing? She's holding on. We're almost there. Let me know if anything changes. I will. Joo. Sitten on silleen, oho mä unoin. Se kuoli. God damn it. En mä eiks tota kattoo. Hetken vai olisiko siinä vararengasta?
Olisiko meillä varaa rengasta siinä? Nope, sä vaan katot niitä kaltareita. She's resting. No joo, eikö huuetaan. What a jumbe! Just a prank, bro. Sitten vaan saa niinku sydän kohtaaksi. Auton... Älä potki sitä saakelin... tynnyriä siellä. Onks täällä varaa rengasta? Tää noi on. Mä en jaksa nyt puhua kenenkäänkaan. En jaksa puhua teidänkaan. Tää no... Onks tuntuu, että täällä ei oo mitään muuta kuin puhua näittenkaan. Löytyykö mitään? It's complicated. Okay. Usually, it's just me on my own. Having people is nice. But it always ends up hurting in the end. No niin. Never think otherwise. Joo. Mä vähän epäilen, että nää hyödyttää mua, että mä menen juttelen näittenkaan, mutta... Hetkinen, pääsikö tonne katolle? Näitä tikkaita. Nope, ei pääse. Puhutaan sitten Gabelle. Gabe, ootko löytänyt mitään hyvää? Niinku, rengasta. So? We were just talking. She seems pretty cool. Aha. Aha. Vitsin teinit. Mut, onks nää niinku sytyttäjä, tai noi... En mä tee mitään noi työkalut, mitä mä löytin tuolta takakontista. Ootko vieläkin suuttunut mulle? Good. Nah, man. I'm not good. I know. Let's just get this shit over. Sä kysyt. Ootko okei, okay. Se en. Joo, mä tiiän. Se on silleen, miksi sä kysyt sitten? Dämees. Ja mä en pääse sun ohi, sä teet tommosen ilkimysseinän tohon sun eteen. Joo, no mä en pääse minnekään. Mitä mä teen? God damn it. No, mennään sanoa tälle yhdelle, että me löydettiin No ei me voida mennä sanoa silleen, että me löydettiin nuo jutut. Koko sä tosissaan. Sitä ohjaaminen menee vähän vinoon. Okei, täällä on jotain. Sano, että tää saa auki. Yes. Jesus Christ! Ai saakeli! Terve! Et säikäytä mua noin! Sulla on mulle työkalu. Kiitos, mut... Voit sanoa nää tiimin viimeksi. Seuraavan kerran. Kiitti. Se vaan kantoi sitä mukaan. Okei, me varmaan voidaan starttaa tuo auto niille just naps jutuille ja sitten me voidaan siirtää toi. Eikä... Mitäs me kytketään nää? Saa... Pop the hood. You better not mess up my baby here. No mä en oo mikään mekaanikko, joten jos tää menee nyt päin persettä, niin ei ole minun vika. Ja sitten, mitä me voidaan täällä tehdä? Voidaan jotain täällä. Nyt se kaapeli irti. Ja, no niin! Hopefully that'll hold. Let's go. Here goes nothing. Hey, there we go. Mun korvat. I think we're set. We good? Be ready to move once the wreck is clear. Joo. Should be right behind you. Tämmönen formula lähtö. Ja zombeja. Muutama kappale. No, no niin hitaa, että me voidaan hoitaa. Niitä tulee. Vähän enemmän. Haluan tulla kyytiin. Okei, mä tuun. Boom, bitch. Boom, bitch. Boom, shaka, laka. Okei, mä tein mitä mä hoen, mutta... Mä vaan näpytän ympyrää. Menkää. Me tullaan perässä. Me tullaan perässä, ei mitään. Kunhan te ette vaan mokaa mitään. Ei, sä et Conrad kuole. Oh no. Mene. Conrad, mä pelastan sut. Rii. Oh shit. Kiitti. Saisko keltään kuteja? Mun loppu.
Oh-oh. We got bigger problems here. Jesus, niitä vaan ilmestyy niinku noin nopea. Mennään sitten katolle. Sori, me jätetään sun auto. Voidaan ehkä tulla myöhemmin. Noni, äkkiä vetään tää. No niin. Ei, tuu sieltä. Kiitti, Gabe. Mene. Ah, meillä oli kuteja. Me vaihdettu ladata. Voinko mä ampua ryömiä? No niin. Saake. Oho. Oho. Oho, mikä liike. Oh shit. No niin. Kiipeä ylös. Meidän korvia vähän sattuu ja meidän naamassa on verta. Saisko apua joltain? Conrad! Kiitti! My man! Nouse ylös! Nice! Let's go! Saakeli mikä liike! Niinku en oikein näe, joku blokkaa joku zombi, joka puree niskasta, niin tolle. Me ollaan niin pro-tyyppeitä siellä zombimaailmassa, niin. God damn it! I knew this place didn't feel right! What the hell are we gonna do now? We have to come up with some kind of plan. Juosta! Okei, se on huono idea varmaan ikinä, mutta mä haluan pois. Not so I like our odds. Great. This is just fucking great. What the hell are we gonna do? Chilla, hei. Calm down. Nein. Calm down? I'm not gonna fucking calm down. Eleanor's out there alone right now. We wouldn't even be in this mess if it wasn't for you. That's not true. Fuck you. Hei, tuolla joku tyyppi. There's somebody over there. What? Someone is in this house. Shit. Everybody get down. Oh, et ammu meitä, kiitos. Was it a trap? It's a trap. Heads down. Guy could have a rifle. Ei me haluta mitään ongelmia. We don't want any trouble. Ei mitään ongelmia. Ei mitään ongelmia, mutta ammutaan se, jos se tuut esiin. Damn. So fast as fuck. I'm gonna see what I can find out. Be careful. Din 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 din. Wow, tää auto. Oh, siellä se on. Juokse! Ah, se nyt piilo. Niin joo, kätevämpää. Intense. Din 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 din. Jaakeli noita zombeja vaan ilmestyi silleen niinku parissakymmenessä sekunnissa niinku yhdestä miljoonaa. No ei nyt ehkä ihan miljoonaa, mutta okei, osaanko mä kävellä näitä, kun mä varmaan tipun tästä välistä. Kukkuu, kuka olet sinä? Oh no, se huomaa meitä, että sambuu meitä. Trethan. That's right. Toi on beitti. Siinä on noin renkaat. Se on beitti, se on sun takana. Idiootti. Oh no. The hell? Get bamboozled. Drop it or you might hurt yourself. Damn, you can. Terve. I'm not gonna shoot. Not unless you make me. No, okay. I just wanna talk. No hyvä, mistä puhutaan? Kelistä? Täällä on satanut, missä mä oon. Puhu sit. So talk. Okay then. Okay then. You, the two guys there, the kids, the women in the car, I saw you split up. Okay. I overheard that little argument just now. Your friends over there aren't gonna shoot me, right? Nope. You folks have your shit together? They're good people. Yep, ei ne ammu. Anno meitä veikkaa, että kuka ampuisi, olisi varmaan Gabe. We all have. Että kannattaa olla varoilla. Ah, fresh wounds. That makes sense. Mhm. You're going to Richmond. That tells me you got something to do with what's going on down there. Question is, whose side are you on? Mitkä ne puolet on? I don't know what you're... Oh no. Oh! En mä halunnut tehdä tätä! Okei. Okay. Kiitti. Oh. Gabe, mä tarvitsen sun apua. Don't move. No niin. Nyt sä oot alakynnessä. Haha, bitch. Kiitos.
Well, is he one of them? Hey, man, what do you mean by them? Who's them? You know what I'm talking about. Älä esitä tyhmää. What? No, I'm not with those guys. You got this backwards. Abi. Kusettaakse. Katsotaan, onko siellä se logo juttu. I don't think he's with those guys. Mä en nähny. Just like you. I lost touch with some good people there when the new frontier took. No, miksi oot sitä kusipää meitä vastaan? Tai silleen, miksi osaat maassa, että sä voit olla vaan silleen niinku, että joo, mä haluan sen frendi. The new frontier? Niin joo, joo. They took over Richmond? Ne otti senkin haltuun. Tosissas. Don't tell me you didn't know that. No en tiennyt, kun ei tässä mikään niinku, ei tässä mitään Facebookia katsella, että joo, nyt otti Richmondi. Eleanor and Kate. Sä et mä en käyttänyt Facebookia vähän. Oh no. Nyt meidän pitää liikkua. Hei, kerropas meille, mikä se on plani, mitä me nyt sinne pelataan? Okei, okay. No mennään sinne. Kusettaaks se meitä? I could lead you guys there. But since a hobby here said you're good people and all, maybe you could lower those guns first. Lower in my ass. Lower in my ass. That's really not necessary. I don't know. Mä nyt luotan siihen, mutta musta tuntuu, että se voi kusettaa. Hobby, man, don't. Do you trust me or not? Jos se kusettaa meitä, niin nämä kaikki niinku tyypit niinku vihaa mua sitten, jos tää kusettaa meitä ja ampuu jonkun. Jotta mä aina soit turpaa, jos sä kusetat meitä. Ammun sua vaikka jalkaa 15 kertaa, että sit sä ryömit jonnekin. Sorry, forgot to introduce myself. Mikäs nimi sulla? It's Paul, but my friends call me Jesus. Löydettiin Jeesus. Paul on niinku nice. Oh no, nyt on taas flashbacki. Vielä vois tässä käyttää flashbackin checkaa. Jesus. No se näyttää vähän silleen, mitä niinku yleensä mietitty, mitä Jeesus näyttää. No ei sekin Jeesus nyt oikeesti. No en mä tiedä, mitä mä höpötän. Montakaan sanaa mä sanon näiden videoiden aikana. Ja me juostaan AJn kanssa nyt Clementine, niin tälleen. Let's go AJ! This is wonderful. Why do I speak like this? It's gonna be okay. Miks mä puhun englanniksi, en tiedä. On se kuitenkin parempi EQ kuin Jokella, jotka katsoo tähän videoon asti, niin kerrottaisikö? Mut ei varmaan kukaan kato. Jos katsotte, niin te ootte kyllä number one fans. I appreciate you. Arvostan teitä. Oh, come on. Joo, tää nyt ei ehkä mikään paras plani mennä tänne piiloon. No no no, blokataan ovi. Whimpers. AJ, chilla. Voitteko pitää turpan kiinni, kun AJ suuttuu? Ei, pelästyy. Lauletaan laulua. Oi maamme Suomi, sennyn maa. Soi saada kultaa. Ei laaksua, ei kukulaa. Ei meitä antaa rakkaampaa. Voitteko te mennä nytten pois? Me otetaan nytten illallista. Älkää koputtako mua oveen, nyt ei oo Halloween tai mitään. Nyt ei oo pääsee, nyt ette tuu virpomaan. Oh. Fuck off, mä pelastan sut, mutta niinku... Kuka olet sinä? Okei, terve. Hello. Pretty big group of them out there. Onks vaan purtu? Koska mä haluun kyllä. No bites. No hyvä. Voidaanko me siirtää se oviblokki takaisin siihen? Kiva kun toit ne zombit tänne. Miks mä pelastan ihmisiä? Mä oon liian kiltti ihminen. Jatketaan laulaa. Oi maamme Suomi, synnyn maa. Toi ei ehkä alta paljoa. Ah, keekki. I'd say we make a pretty good team. Joo, tosi. Me siirrettiin lauta yhdessä. Paras tiimi ikinä. Ja nyt me vaan chillataan. Kiitti, Kai. Vaikka mä avasin oven sulle. No problem, kiddo. Anytime you need an oversized doorstop, you know who to call. No, okei. He's a cute kid. Kiitti. Living here? Ei.
Mä vasta tultiin tänne sille 5 sekuntia ennen sua. Tai no. What are you, 13? Old enough. I'm old enough to put a bullet in you. Whoa, take it easy. I'm not looking to make enemies here. No niin, ehkä me vaan chillataan täällä ja mietitään, että mikä plani on, että me päästään pois. Nothing out of the ordinary and then chaos and shit. Those bastards are slow, but goddamn it, when there's enough of them. Niin, no okei. Niin, zombit on hitaita, mutta sitten niitä on paljon. Ne. I hope they all made it. Silleen, joo. Thought we were ready for anything. But they were all around us before we saw them. Mitäs te etitte täällä? Scouting for gas, water, any supplies we could find, really. Okay. Sure as hell was worth it. My niin. People are probably at the rendezvous by now. Rendezvous. Them, at least. By the way, I'm Ava. And my group, we call ourselves the New Frontier. Uh-oh. Fuck. He's yep. Hungry. Yeah. Hey. Eikö se ole silleen niinku, että no no no, heitetään se takaisin ulos? Ei, en tuu. Food, blankets, bottled water. Vaikka se on, mutta... Dinner's on me. Ei, kiitos. Really my thing. No woman is an island. But you did me a solid here. I won't forget it next time we cross paths. No niin, hyvä. Toivottavasti ei oo, mutta jos on, niin tätä on mummo. Sun ryhmässä on 6 päätä. Kaunea on sillä ovella. Ja nyt tää cutscene loppuu. Tai tää flashback siis, mitä mä höpötän. Joo. Mutta eikä me voida jättää tuo tuohon, nyt jatketaan sitten, kun me mennään varmaan sinne tunneliin pitkin sinne Richmondiin ja koitetaan pelastaa ne yhdet, koska se New Frontier on valannut sen koko mestan. Mut joo, me löytiin nyt myös Jeesus, että kaikki, tää on tämmönen kristitty kanava, kata Christian Channel, niin loistava video tänne. Joo, mutta jos tykkäsit, niin tykkäät, että katkaa kanava, saattaa lisäämään kosunnolla, no 7 moro, loppuräjähys.